No moikka, mun ihanat vesieläimet ja eritoten ravut, koska nyt eletään rapujen kautta. Hyvää syntymäpäivää kaikille ravuille. Niin nyt teen vesielementin ensin, eli rapuskorpioni kalat. Tää on luenta heinäkuulle. Ja eks meillä ottai Lunar Eclipse, kuumpi mennys, oliko se 4. vai 5. päivä, niin tärkeitä aikoja elellään. Ja jos kuuluu autojen ääniä, mulla on partsin ovi auki, älkää välittäkö, koska täällä on aivan helvetin kuuma. Eli, no joo. Niin kuin aina, kaikki ei voi resonoida kaikkien kanssa, sä tiedät mitkä viestit on sulle. Universumi ei tottele ihmisten keksimää aikaa. Tää voi tapahtua ensi kuussa, sitä seuraavana kuuna, tai se on voinut tapahtua viime viikolla. Okei, mä nostan yhden kortin tosta Fairy Tarot -pakasta. Viestejä hengiltä, vesielementti, rapuskorpioni, kalat, aurinko, kuu, nouseva, Venus. Mitä viestejä meillä on vesielukoille? The Wheel. Eli kohtalon pyörä, Wheel of Fortune. Mä olin just sanomassa, että tää on tosi merkittävää aikaa. Tai siis tämähän on merkittävää aikaa. Mutta mä luulen, että tämä vaikuttaa nyt erityisesti tosi paljon niin kuin vesielementtiin. Ja vanha rapukausi ja tolleen, ravut on nyt omassa elementissään, omissa voimissaan. Ihmiset hakeutuu rapujen lähelle, yleensäkin vesielementin lähelle. Mutta joo, isoja asioita tapahtuu, uusia lukuja alkaa elämissä. Hyvää onnea, odottamattomia onnenpotkuja. Joillekin se voi merkitä rahantuloa, joillekin uutta suhdetta, muuttamista, matkustamista. Mutta se mitä tapahtuu, niin se tulee, niinku, se on niinku kohtalon sanelemaa. Kuitenkin, että ne ei välttämättä ole. Siis pikkujuttujakin, joo, okei. Osta raaputusarpa. Meitsi voitti 20 euroa raaputusarvasta viime viikolla. Niin käykää ostamassa arpa. Ehkä teilläkin käy yhtä hyvä säkää kuin meitsillä. No joo, mä nostan teille muutamat kortit. Mä käytän suhteellisen uutta pakkaa. 8-coin tarot. Tää pakka on sinänsä erikoisempi. Tässä on kaksin kappalein sauvujen ysiä, kaksin kappalein maljujen kolmosta, kaksin kappalein maljujen kymppiä ja kaksin kappalein tähteä. Mutta mä en aio ottaa niitä pois. Ja myöskin te, ketä seuraatte mua, niin tiedätte, että mä yleensä luen käänteisesti. Mutta mulla on joitain pakkoja, mistä mä en luo ikinä käänteisiä, ellei henget erityisesti sano tai neuvo silleen tekemään. Ja tämän pakan kohdalla ei ole ikinä tuntunut oikealta lukea käänteisiä. Kokeilin joskus, mutta ne meni ne aivan vituiksi ne luennat, niin mä luen ainoastaan oikein päin. No joo, katsotaas mitä on mun vesielukoille tuossa tälle kuulle. Pakan pohjalla meillä on Queen of Pentacles, lanttien kuningatar. Ihanaa energiaa. Sitten meillä on maljojen kolme. Rakastavaiset. Voi että, mulle tuli kylmät värjät jo. Ja aurinko. Vau, voiko ihanampaa alkua luennalle olla? Me saatiin jo tää kohtalon pyörä, eli joo, vau.
yltäkylläisyyttä, hyvää onnea. Ja tämä nyt vaikuttaa hyvin selkeästi jo aika rakkauspitoiselta luennalta. No, mutta lähdetään. Pohjanuotti oli Lanttien kuningatar. Tasapainoinen runsaudessa elävä. Hän houkuttaa, tämä kuningatar houkuttaa runsautta puoleensa. Hoivaavaa, kasvattavaa energiaa, luonnonläheistä. Tässä kuussa jotkut teistä voi saada tietää olevansa raskaana, koska täällä on pari semmoista korttia, aurinko ja maljojen kolmonen. Maljojen kolmonen juhlintaa, yhteenpaluuta, koska meillä on täällä myös tämä rakastavaiset, ehkä joku sun ex-rakas, se kuka pääsi karkuun, on tulossa takaisin yhteenpaluuta, mutta tämä on jotain aihetta juhlan, ehkä kihlajaisia, kodin lämmittäjäisiä, ehkä ihan vaan niin kuin yhdessäoloa viihtymistä, mutta kun meillä on rakastavaiset, sielujen liitto, tarkoitettu liitto, kohtalon saneleva liitto, tulee toteen, tai jos on jo olemassa oleva suhde, niin se suhde tulee syvenemään ja ehkä nousemaan se uudelle levelille, just nimenomaan ehkä kihlajaiset, ehkä häät. Voit olla tekemisissä maa-elementin kanssa, härkäkauris tai neitsyt, tai voit olla kaksosten kanssa tekemisissä, kaksosen kanssa tekemisissä, tai sulla voi olla näitä kartalla. No sit meillä on aurinko, vaka onnellisin kortti. Selkeyttä, kasvua, iloa, onnen aiheita, rakkautta, kaikki asiat, joten moninkertaistuu, mitä sulla on sun elämässä. Asiat, mitkä on ollut ehkä epäselviä aikaisemmin, jos suunta ei ole ollut ihan selvillä, niin kohtalon pyörä pyörähtää ja sä tulet näkemään sen sun suunnan, sun tarkoituksen hyvin selkeästi. Ja niin kuin mä todellakin sanoin, niin joku voi saada selville, että on raskaana. Onnea, onnea tästä, kenelle tahansa tämä viesti nyt on. Mutta iloa, iloisia kortteja, onnellisia kortteja. Sieltä tuli. Joo. Vielä yksi, kiitos. Kiitos. No, lisää wow-efektiä. Maljojen kolmonen selvennettiin Lanttien kympillä. Eli tämä todellakin voi liittyä ehkä joku perhejuhla, niin kuin sanoin, ehkä häät, kihlajaiset, kastajaiset. Tai sitten edelleen liittyen siihen, sä tulee nyt vahvana läpi joillekin tämä viesti, ei todellakaan sovi kaikille, eli ottaa sinne kärsonoista, ei päde suhun, niin ohita se. Mutta tämä meinaa, Lanttien kymppi, se meinaa myös perintöä, perhettä, jälkikasvua. Niin ehkä jollekin on todellakin tulossa sitä perheen lisäystä. Lanttien kymppi meinaa myös vaurautta. Ja meillä on myös tämä Lanttien kuningatar ja Wheel of Fortune täällä, mikä meinaa myös yllättäviä onnenpotkuja, rahaa, runsautta. Muutto, Wheel of Fortune on, siinähän on pyörä myöskin. Voi myös viitata tosiaan uuteen kotiin asettumiseen. Mä kun saan viestin, että jotkin on muuttamassa ehkä jonkun niin kun, mikä se sana on, niin kun,
perittyyn kotiin. Mutta missä ollaan niin kun asuttu ehkä sukupolvien ajan jo. Jollekin on tämä tämmöinen viesti. No sitten miekkojen kuningatar selvennettiin, eikä kun, niin siis miekkojen kuningatar tuli rakastavaisten alle. Eli todellakin olet ollut tekemisessä ilmaelementin kanssa, kaksonen, vaaka tai vesimies, tai sitten sulla on hyvin vahvana ilmaelementti omassa astrokartassa. Mutta tämä kuningatar on, täällä on kaksi kuningatarta nimittäin, eli mitä mä just puhuin siitä omassa voimassa olemisesta, nyt todellakin kun on ravun kausi vesielementti kukoista, että me hiffataan, me nähdään se, että me nyt ollaan kuningattaria. Ja tämä kuningatar on hyvin selkeä siinä, mitä hän haluaa ja kenet hän haluaa. Tämä kuningatar on nähnyt kaiken. Hän on käynyt joka paikassa, hyvässä ja pahassa. Tämä kuningatar osaa katkaista semmoiset suhteet elämästä, mitkä ei häntä palvele. Asiat, esineet, ihmiset tai ajatukset. Ja kun se tulee rakkauteen, tämä kuningas on hyvin selkeä siitä, kenet hän haluaa ja mitä hän haluaa tältä pyhältä liitolta. Selkeyttä. Ehkä aikaisemmin on ollut epäselvää, koska aurinko selvennettiin ylipapittarella salaisuuksien haltija, mutta myös hyvin intuitiivinen hahmo ja vesielementtihän on kaikista elementeistä kaikkein intuitiivisin. Mutta hän on myös salaisuuksien haltija, sisäisen maailman haltija. Se, mikä on joskus voinut olla epäselvää, se tulee valaistumaan auringon myötä. Ja todellakin tämä miekkojen kuningatar, hän näkee nyt selkeästi, pystyy tekemään selkeitä päätöksiä. Ja jos on ollut tosiaan epäselvää ehkä, että mitä se sydän haluaa tai kenet se sydän haluaa, koska maljojen kolmonen voi joskus viitata myös kolmanteen pyörään tai että... No siis kolmanteen pyörätytä nyt on ihan turha alkaa kaunistelemaan, mutta ei välttämättä rumalla tavalla, vaan on voinut olla epäselviä tunteita sulla tai sitten ihmisestä, kenen kanssa sulla on tekemistä rakkaudessa, mutta nämä tunteet tulee selkiytymään todellakin. Tie tulee olemaan valaistu ja sä tulet näkemään selkeästi ja aivan kirkkaasti sen, että se tulee ehkä silleen salamakirkkaalta taivaalta tyyliin, että tää on mun sielun kumppani, tää on mun elämäni rakkaus ja mulla on täysi kirkkaus, järki ja sydän toimii yhdessä. Tiedän, kenet mä haluan, mitä mä haluan, miten mä haluan. Ja myös intuitiivinen tieto kuuntele aina sitä gut feeling, että mitä se sanoo. Ja et voi mennä väärään. Mutta jos joskus oli jotain epäselvää verhon takana hämärässä, sun tie tulee olemaan pian hyvin, hyvin selvä. Ihana, upea, mahtava viesti ravuille, skorpioneille ja kaloille. Toivottavasti tämä jeesas jotain. Toivottavasti tuli hyvä mieli, koska mulle tuli ainakin. Mutta jos tykkäsit, niin heitähän peukkua ylös. Tökkää sitä söpöä kelloa, ettei mene videoita ohi. Ja tilaile kanavaa. Ja jos haluat yksityistä luentaa, ohje löytyy alhaalta. Ja voit seurata myös Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja pitäkää huolta ja muistakaa, että mä rakastan tätä kaikkia hirveästi. Moro!